Pihalaattojen asentamiseen tarvitaan vatupassi, liitu, pallopäinen vasara, taivutettu lattarauta kiven lohkomiseen, kumivasara, laastilapio sekä harja. Pihalaatoituksessa pohjatyö on tärkeää. Maaperän laatu ja kiveyksen käyttötarkoitus määräävät, miten paksu perusta kiveykselle tehdään. Pohjakiveyksen päälle laitetaan suodatinkangas, jos halutaan estää kasvien kasvaminen kivien väleihin. Seuraavaksi laitetaan asennushiekka. Suosittelemme maksimissaan 8 mm kivikokoa. Asennushiekka tasoitetaan laudan ja vatupassin avulla. Seuraavaksi sommitellaan kiviä paikoilleen mahdollisimman pienellä saumalla. Liidulla merkitään sauman oikea paikka kiveen. Suuremmat ylimenevät lohkareet koputetaan pelkällä pallovasaralla pois ja loppu huolitellaan lattaraudalla ja vasaralla. Pehmeällä hiekalla kivi lohkoontuu tarkasti. Lattarautaa liikutetaan liitumerkkien mukaan, jolloin saa minkä muotoista reunaa tahansa. Varsinkin suurien kivien tasainen hiekka-alustus on tärkeä. Hiekattomat kohdat täytetään ja korkeat paikat tasoitetaan, jolloin turvataan kiven säilyminen ehjänä. Kiven alusta kannattaa tarkistaa pariin kertaan. Korjaa epäkohdat huolella. Muista koputella kivet kumivasaralla, jolloin pienet korkeuserot tasoittuvat. Välit täytetään kivituhkalla, jossa suosimme alle 3 mm kivikokoa. Lopuksi tuhka levitellään väleihin harjan avulla. Saumat kastellaan hyvin, jolloin kivituhka tiivistyy väleihin. Samalla kivet puhdistuvat irtopölystä. Kaunis pihalaatoitus on valmis.